No niin, meillä on nyt sitten tämä Dana-lokki asennettuna jo ajat sitten. Eli tässä on siis idea se, että meillä on tämmöinen laite tässä lukossa. Ja tämä saadaan tämmöistä applikaatiosta. Tarkentaako tämä tuohon? Niin, tämä avaa sen lukon. Bluetooth-rivi toimii. Uutena juttuna on siis tämä Dana Pad, joka näkyy kohta tuossa oven toisella puolella. Eli tämä. Ja kyse on siis tämmöisestä numeronäppäimistöstä, jolla voi ohjata tätä Danallakin lukkoa langattomasti. Eli toimii näin. Ovi kiinni. Koodi. Ja aukesi. Lukko palautuu takaisin. Siisti systeemi.